Anteek, neiti, saisko luvan meinä? Tarkoita vaan, että sopisiko neitille yksi tanssi. Jari Tervon kirjoittama elämänkerta, taiteilija Vesa-Matti Loiristo. Sain tämän kirjan isänpäivälahjaksi tyttäreltäni. Ja nyt vasta muutama päivä sitten sai kirjan päätökseen. Eli aika pitkään meni tämän kirjan läpilukemisessa, mutta kyllä se palkitsikin. Koska itse on ollut Vesku-fani pienestä pojasta pitäen. No ehkä silloin enemmän Uuno-fani, mutta sitten myöhemmin alkoi tutustumaan Loirin muuhunkin tuotantoon ja vähän tähän syömpäänkin puoleen, niin sai enemmän syvyyttä tämä hahmo, henkilö, niin aina enemmän kiinnostuun asiasta. Ja nyt sitten, kun Tervo kirjoitti tämän uuden kirjan Loirista, niin tämähän oli aivan pakko luettava kirja. Kirjassa on 719 sivua plus kuvasivut päälle, eli siinä on melkein 750 sivua, että melkoisen paksu spektaakkeli. Sanotaan, että itse Loirin elämänkertaa siinä on noin puolet, koska puolet on sitten sen ajan ajankohtaisia tapahtumia. Aikajärjestyksessä käydään tätä kirjaa läpi tässä näin. Ja sitten aika paljon kerrotaan myös Loirin elämän varrella tapaavien henkilöiden historiaa ja taustaa valotetaan ehkä vähän liiankin syvälle, koska tämähän on Loirin elämänkerta, ei näiden muiden hahmojen tai muiden tapahtumien historiakirja. Eli tämän saisi mun mielestä tiivistettyä puoleen. Eli sanotaan sellaiseen 350 sivuun, 400 sivuun saisi tiivistettyä, saisi ne Loirin tärkeimmät asiat sieltä. Tämä on vähän niin kuin ylivenytetty kirja. Ja sitten Tervon tyyli kirjoittaa, jakaa varmasti myös mielipiteitä puoleen ja toiseen. No siitä kerron sitten videon lopulla, mitä itse on mieltä. Mutta nyt mä luen muutaman pätkän täältä kirjasta, että vähän millä tyylillä mennään ja mitä pitää sisällään. Että jos tekin kiinnostutte, niin voitte lukea tämän kirjan. Aloitetaan. Matti piti koulusta, mutta tunne hiipui pian. Ensimmäisellä luokilla hän oli luokkansa parhaita. Ennen koulun lopettamista hän oli huonoimpia. Sarja nelosia kommeli todistuksessa. Matti jäi luokalle 2 kertaa. Hän pysyi samalla luokalla vuotta nuoremman Pekka-veljensä kanssa vain sen vuoksi, että myös Pekka tuplasi kerran. Historianopettaja Matti pystyi jonkin aikaa hämäämään innokkaalla viittaamisella. Hän kohotti kätensä vasta sitten, kun näki opettajan ilmeestä hänen jo päättäneen kuka vastaa. Hän palvoi opettajan silmään. Kokeessa selvisi, ettei hän tiennyt mistään mitään. Kirjat olivat tahrattomat. Ne olivat myös avaamattomat. Koulun ulkopuolisessa elämässä järisi. Matti oli 8-vuotias, kun Loirin perhe oli Mustikassa nykyisen Haagan ammattikoulun lähellä. Kuultiin äkillinen peloittava ääni ja kaikki heittäytyivät varvikkoon. Se oli meteori, Taino sanoi. Ei, Matti sanoi. Tämä lähti ylöspäin. Ääni kuulosti siltä kuin 100-metriseen metallisuppiloon painettaisiin ilmaa. Seuraavassa helmikuussa Matti oli palaamassa koulusta Ilkantietä pitkin. Lähellä kulki voimajohtaja. Niiden suunnasta lensi 5 kuin sirkkelin terää. Havaintopaikka sijaitsi noin 100 metrin päässä kesäisestä mustikkaapajasta. Sirkkeen terät muistuttivat muodoltaan 2 päällekkään asettunutta lautasta, lentäviä lautasia. Ne olivat sen kokoisia. Ne pörräsivät Matin ympärillä. Yksi lensi Matin eteen muutaman 10 sentin päähän. Poika luuli sen leikkaavan hänen päänsä poikki. Matti kuuli naisen äänen, vaikka sitä ei ääneen sanottu. Se sanoi, että älä pelkää. En tee sinulle pahaa. Tuolla hetkellä Matista tuli Vesa-Matti Loiri. Siltä hänestä tuntui. Hän sai elämän tehtävän, mutta hän ei tiedä, mikä se oli. Matti tupsahti takaisin ruumiiseensa ja Ilkantielle. Liljäiti kysyy, missä sinä olet ollut, Matti? Tämä oli ollut poissa yli 3 tuntia.
Ei hän voinut seistä sitä aikaa keskellä tietä tai sen poskessa. Kersantiksi ylentämisestä huolimatta armeijalla ei ollut harhakäsityksiä Loirin kelpoisuudesta. Te olette epäsosiaalisin koskaan tapaamani mies, Vääpeli arvioi haakalaista näyttelijän alkua. Kiitos herra Vääpeli, Loiri sanoi. Hänen palveluksensa päättyi syyskuun 9. 1963. Vuonna 1973 päivitetyssä armeijan kantakortissa Loirin ammatiksi on merkitty näyttelijä, kaatumisen Suomen mestari. Mahti julkisuuden myötä Loirin elämä räjähti. Häntä revittiin joka paikkaan. Se kiehtoi ja kauhistutti. Harva pyrkii näyttelijäksi pysyäkseen pois parrasvaloista. Keikka olisi riittänyt joka illalle. Väsyneimmillään ja kyynisimmillään Loirista tuntui, kuin hän oksentaisi keikkansa yleisön päälle, mutta kummallisesti yleisö tuntui pitävän siitä entistä enemmän. Loiria haasteltiin jatkuvasti lehtiin. Hän ei enää tarvinnut matkustaa yhdessä näyttelijäystävänsä Pekka Laihon kanssa Herttoniemeen tyydyttääkseen maineen nälkäänsä, kuten muutamaa vuotta aiemmin. Nuoria miehiä oli haasteltu Annaan. He lähtivät vartavasten A-lehtien painotaloon saadakseen tuoreen lehden suoraan hihnalta. Pekka Laihon ja näyttelijä Martti Kuisman kanssa Loiri tuhosi myös yhden opintolainansa. He vuokrasivat Mannerheimin tieltä hotellista sviitin, riisuutuivat kalsarilliselleen ja ryhtyivät juomaan viinaa. Siihen aikaan kalsarikänniä ei pidetty vielä kulttuuritekona. Heti kun Aino Kassinen näki Loirin, selvän näkijän tietoisuuteen virtasi, että he olivat tavanneet aiemmin Raaseporin linnan historiassa. Kassinen selosti tapahtuman Loirille, joka muisti sen sillä hetkellä, kun se hänelle kerrottiin. Heidän päällikkönsä oli lähettänyt heidät linnaan vakoilemaan. Siellä he pelkäsivät ja siellä he kohtasivat väkivaltaisen loppunsa. Kassinen suhtautui Loiriin tämän vuoksi aina lämpimästi. Olivathan he kerran kuolleet yhdessä. He meditoivat. Kassinen opetti Loiria. Kassinen tiesi ensi tapaamisella, että Loirilla on täytynyt olla ruumista irtautumiskokemuksia. Loiri ei halunnut, että selvännäkijä kertoisi hänelle hänen tulevasta elämästään. Kassien ei koskaan laskuttanut ketään, edes tavallisia asiakkaitaan. Eteisessä oli laatikko, johon sai laittaa rahaa, jos halusi. Kassinen eli paksusti kolehdeilla. Aino Kassinen oli 1960- ja 1970-luvulla merkittävä julkis, jonka luona rampattiin kysymässä apua henkimaailman asioihin. Kassista haasteltiin säännöllisesti paikauslehtiin. Kassinen piti siitä, että Loiri kävi hänen luonaan kysymässä neuvoja ja hakemassa lisävoimaa. Hänen mielestään asiat oli löydettävä itse kokemuksen, itse tutkiskelun, turhasta irrottautumisen ja herkistelyn kautta. Kirjoista niitä ei hänen mukaansa löytynyt. Loiri oli Kassen mielestä hyvällä alulla henkimaailman ymmärryksessään. Yksi hänen parhaista oppilaistaan. Paras oli kuitenkin Pekka Siitoin. Häntä kutsuttiin Kassen perintöprinssiksi. Siitoin oli perustanut Turun hengellistieteellisen seuran, jossa oli 30 jäsentä. Seura oli saanut jalalle myös kaukoparannusryhmän. Pertti Melasniemi ymmärsi Loirin riehantumisen, kun tälle alkoi ryöpytä rahaa ovista ja ikkunoista. Hän tiesi, että Loirella oli eletty nuukasti. Nyt kusi nousi päähän ja stadin rafloissa liikuttiin takki aina auki. Melasniemi ymmärsi ystäväänsä, mutta ei hyväksynyt tämän törsäystä. Kaupungille lähdettäessä otettiin taksi ja ajettiin Pengerkadulle. Loiri avasi lääkekaapin ja otti sieltä kaksi nyrkillistä seteleitä ja tunki ne taskuihinsa. Siinä oli illan sotakassa. Melasniemiä hirvitti, kun Loiri yritti juottaa humalaan koko eteläisen Helsingin. Sivulliset pääsevät osallisiksi paukkusateesta, jos sattuvat istumaan samassa baariringissä. Melasniemi selitti Loirille, että eivät keikan pääsymaksutulot kuulleet kokonaisuudessaan hänelle. Niistä osa kuuluu valtiolle. Se tulisi vaatimaan omiaan. Älä puutu mun asioihin, Loiri yskähti. Melasniemi ryhtyi kieltäytymään Loirin tarjoamista drinkeistä.
Uuno Turhapurosta on kirjoitettu kirjoja jopa akateemiselta tutkimuspohjalta. Vuoristoneuvos Tuuran pysyvästä painajaisesta on tehty ainakin 2 journalistista televisiodokumenttia. Vuonna 2017 toimitettiin viihteiden dokumenttisarja Kansalainen Turhapuro. Uunosta kirjoitettuja ja dramatisoituja näytelmiä on esitetty Tampereella. Pasi Hytönen rakensi vuonna 1986 Uuno Turhapuro muuttaa maalle -elokuvasta tietokonepelin Commodore 64 kotitietokoneelle. Sitä myytiin 2000 kappaletta. Se oli menestys aikana, jolloin tietokoneita ja pelejä oli murto-osa nykypäivään verrattuna. Jaakko Salon musiikkia Uuno-elokuviin on julkaistu CD-levyllä. Vuonna 2016 perustettiin Uuno Turhapuron hahmoon pohjautuva nettikasino, Uuno-kasino. Turhapuron elokuvia filmattiin 20, jos mukaan laskee myös Uuno Turhapuron velielokuva, jossa Loiri ei edes vilahda. Hän oli 1990-luvun puolivälissä kyllästynyt Turhapuroon ja kaipasi nimenomaan käsikirjoitukseen uusia tuulia. Hän ei tehnyt 5 vuoteen Turhapuroa. Spede Passasen mielestä vihdeelokuvan tehtävänä on naurattaa. Ellei se naurata, se on huono vihdeelokuva. Jos vihdeelokuva ei naurata, se on vielä huonompi kuin taideelokuva, joka ei naurata, sillä silloin siinä ei ole enää yhtään mitään jäljellä. Spede mielestä tässä asiassa jokainen on asiantuntija. Spede puhui vihdeelokuvasta, mutta tarkoitti pelkästään komediaa. Uunot rinnastuivat joihinkin taideelokuviin siinä, että myös uunoista puuttui juoni. Parhaiten Turhapuro menestyi, kun Loiri näytteli, Spede tuotti ja Jere Kokkonen käsikirjoitti ja ohjasi. Vain yksi näyttelijä näyttelee kaikissa 20 Uuno-elokuvassa, Marjatta Raita. Jos Turhapuro-sarjan menestykseen kiteyttää yhteen sanaan, se kuuluu kuitenkin Loiri. Uuno Turhapuro-elokuvasarja on yhdeltä kantiltaan tarina suomalaista avioliitosta, joka on alituista sotaa. Sitä rytmittävät puuskittaiset tulitauot. Vakavaa erimielisyyttä vaimo ratkoo uhkailemalla miestään kiväärillä. Mystiikka on kulkenut Loirin mukana lähes vuosikymmenet siitä lähtien, kun hän asiasta kiinnostui. Hänen mielestään mystiikan, teosofian ja hengentieteen asiat liittyvät saumattomasti hänen omiin kokemuksiinsa, joita muut olivat pitäneet erehdyksinä tai kummallisuuksina. Monet hänen ystävistään olivat sitä mieltä, että Loiri poistui väillä näihin korkeuksiin tai syvyyksiin, joita tulkitsijasta riippuen pidettiin kirkkaina tai hämärinä. Jotkut ystävistä taas kannattavat vaihtoehtoista tulkintaa. Loiri viettää pääosan ajastaan unien, enteiden ja näkyjen maailmassa. Täällä arjessa hän vierailee aina hämmästyen sen monimutkaisuutta. Loiri uskoi jälleen syntymiseen. Hän oli Aino Kassisen tapaamisesta lähtien pohtinut bodhisattvan lupausta. Jälleen syntyminen on taakka ja lukuisat elämät kärsimystä. Buddhalaisuuden mukaan ihminen voi kuitenkin vapautua toistuvasta jälleen syntymisestä täydellisen valaistumisen kautta. Bodhisattvan lupaus tarkoitti sitä, että täydellisesti valaistunut olento kieltäytyy autuudestaan ja palaa jälleen syntymiseen auttaakseen muita olentoja pois jälleen syntymisen piinasta. Loiri ei havitellut buddhalaismunkin elämiä, hän halusi pohjan olemassaololleen. 1980-luvun puolivälissä Loiri tuotti lukuisia sketsihahmoja, jotka tehtiin tutuksi televisiossa. Nassesetä, Jean-Pierre Kusela, Tyyne, Auo ja Kultsi, Pikkupojat. Yksikään hahmo ei jäänyt pelkästään TV-sketseihin. Useat levyttivät, jotkut esiintyvät elokuvissa, jotkut saivat oman elokuvansa. Kusela puppeineen vieraili tammikuussa 1987 Cannesin jokavuotisilla Miden musiikkimessuilla. Seuralehti seurasi konkkanokkaista Kuselaa ja hänen säästäjänsä ja raportoi etusivullaan Jean-Pierre Kusela hurmasi ritariässän ja koko Cannesin. Messut järjestettiin samassa valtavassa festivaalirakennuksessa kuin Cannesin elokuvajuhlat. Seuran mukaan musiikkimessut vaikuttivat tyrsiltä. Kuselan tapaista taposta ei mikään muu maa tai yhtiö ollut keksinyt järjestää, joten areena oli yksin hänen. Nassesetä on Loirin luoma ja kehittämä hahmo alusta loppuun. Hän esitteli Spedelle idean.
Nassetä oli toimittaja, joka pääsi puolueen jäsenkirjalla töihin Yleisradioon. Se oli 60-, 70- ja 80-luvulla tavallista. Kaikkien hallituspuolueiden piti saada oma miehensä tai naisensa taloon töihin, ei pelkästään johtopaikoille, vaan myös arkiseen ohjelmatyöhön. Kaikki talossa ja sen ulkopuolelle tiesivät, kuka on saanut työpaikkansa demareitten ja kuka kepun kädestä. Nassetä oli kuitenkin niin perso viinalle, ettei häntä voinut pitää uutistoiminnassa tai missään muussakaan merkityksellisessä työssä. Hänet siirrettiin kulttuuritoimitukseen pois silmistä. Sieltä hänet oli pakko potkaista parantumattomana häppämiehenä vielä pykälä alemmas väsämään lastenohjelmia kauas aikuisista. Spede joutui ilmoittamaan Spedeson vanhojen lehtien katsauksessa, että nyt lasten olisi syytä lopettaa rahan lähettäminen Nassesedälle. Tämä oli pyytänyt ohjelmassaan lapsia lähettämään hänelle kymppejä, jotta lapsi, erityisesti tämän äiti ja Nasseta, voisivat mennä yhdessä ravintolaan. Suomen lapset olivat lähettäneet Nasserille 850 markkaa. Spede kauhisteli, mitä verottaja olisi tästä mieltä. Loirin laulutapa on luonnettu näyttämölliseksi, mutta Lindforsin mieleen nousivat blues-laulajat. Äänenkäytössä oli samaa alkuvoimaisuutta, samanlaista valmiutta paljastaa itsensä ja tunteensa, asettaa itsensä alttiiksi. Tuntuu koko ajan siltä, että mies muokkaisi materiaalia levylläkin yhä uudestaan ja uudestaan, moukaroisi siitä muotoa. Hänen muotonsa ei aina mahdu annettuun tilaan. Fraseeraus jää siellä täällä yliannettujen tahtien. Laulutapa on kaukana rokokoo-nyftailusta. Näivät äänet ovat ikään kuin paksuja ja vielä hieman jäykkiä, materiaalia työstää vasta. Loiri laulaa siis omanlaistaan bluesia. Hänen laulutapansa on prosessi. Levytys on ikään kuin valokuva mobiilista yhdessä asennossa. Hänen materiaalinsa on usein lainattua. Lindfors vertaa Loiria laulajana Tapio Rautavaaraan, jossa karski miehekkyys yhtyy syvään tunteeseen. Loiri on kuitenkin rajumpi ja tuskaisempi. Sydämeen joulunteen on Suomen kaikkien aikojen myydy joululevy. Sitä on syksyyn 2019 mennessä myyty 180 000 kappaletta. Veksisalmi arvioi, että sitä kuunnellaan niin kauan, kunnes Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Joonas Loiri istui isänsä kanssa usein alakerrassa pelaamassa Amigalla Fairy Tailia. Isä operoi hiirtä, jos Joonas pudotti miekan, hiirellä napsautettiin nopeasti uusi. Isä ja poika pääsivät pelissä pitkälle. 1980-luvun loppuilla ei voinut katsoa netistä vinkkejä. Loiri epäili vuosikymmenen myöhemmin, että Joonaksen alan valintaan vaikutti heidän tietokonesessionsa. Aikuisena poika teki animaatioita ja grafiikkaa Shanghaissa ja Hongkongissa. Veskuson hahmot olivat tuttuja Spedesolusta, mutta sketsit olivat rahtuisen rohkeampia kuin Spedellä. Vanhan kotisketsissä Loirin näyttelemä papparainen antaa vanhan kodin johtajalle, eli Hannille Laurille, joulahjaksi Jallulehden numeron, koska pappa oli sen jo lukenut. Sketsisarjassa kuuluu olla hokemia, joita kansalaiset voivat kapakassa lausalilla huumorintajonsa merkiksi. Loirin näyttelemän nökyhampaisen baarimikon jummijammia kuuli paljon, mutta ei niin paljon kuin Nassesedän vihaisuutta. Loirin verovelka oli vuonna 1989 yli 600 000 markkaa. Sen päälle tulivat mittavat korot. Loirilla ei ollut mitään omaisuutta, jota valtio ei olisi jo ulosmitannut. Hän oli kierteessä, jossa edes hänen muhkeella tulollaan ei voinut maksaa kuin verovelkojen korkoja. 12 seuraavan vuoden ajan Loiri hoiti velkaansa pankkiin kutakuin jämtisti. Jenni Loirista tuntui, että hän pystyisi näyttelijänä mihin tahansa suoritukseen, kun hän vaan ajattelisi isänsä silmiä, olemusta ja sitä hetkeä kuvauksissa. Hän oli aina ollut isänsä tyttö, ainoa tyttö poikakatrassa. Jennin mielestä hänen isänsä oli yhtä aikaa kova jätkä ja maailman herkin tyyppi. Tyttären mielestä isässä oli kaikki ne hyvät puolet, jotka miehessä pitääkin olla. Jenni toimi lapsenlikkana ukolle ja Sampolle, pikkuveljelleen ja tuli mainoisten toimeen Stina Toljanderin kanssa. Jennin mielestä isä oli löytänyt Stinassa elämänsä naisen. Loiri kuuli Juisia ensimmäisen kerran biljardisarin radiossa Turussa.
kun näyttelijä oli sikäläiseen kaupunginteatteriin kiinnitetty. Ensimmäistä kertaa he tapasivat Tampereella, kun Lordilla oli siellä keikkaa. Edettiin 1980-luvun alkua. Lordi oli levyttänyt Leinoa. Miehet törmäsivät ravintolassa. Siellä oli toivotonta keskustella. Lordi ja Juise samassa pöydässä suomalaisessa ravintolassa. Siihen oli tulijoita. Taiteilijat menivät Juisen luokse ja joivat taitavasti siivutettua piankkoa ja keskustelivat Leinon elegiasta. Lordin mielestä Juise oli ujo, kuten hän itsekin. Se ei ole harvinainen piirre esiintyvässä taiteilijassa. Lappi-trilogiaan Lordi valikoi Juiselta 3 laulua. Pyhä toimitus, Viime yönä ennen 2 ja Rakkauden ammattilainen. Viimeksi mainitusta Lordi soitti Leskiselle ja pyysi lupaa sen levyttämiselle. Lupaa ei asiallisesti tarvita, mutta se on ammattilaista kohteliaisuutta. Lihavimmillaan Lordi painoi 150 kiloa. Se mursi hänen terveyttään. Lordi teki ensi kertaa elokuva- ja lauluyhteistyötä Samuel Edelmanin kanssa. Tämä oli rakentanut menestyksekkään uran sekä näyttelijänä että laulajana, kuten Lordikin. Hän oli kaiken lisäksi vaalea kuontalo niin kuin Lordilla. Nämä kiistattomat faktat riittivät siivittämään yhä sitkeää kuin perätöntä huhua, jonka mukaan Lordi olisi Edelmanin biologinen isä. Vuoden 2012 joulualuskiertueesta uhkasi tulla katastrofi. Lordi päätyi Iltalehden lauantainumeron lööppiin. Yleisö lähti keikalta pois. Lordi kaatui sekavana joulukonsertissa. Katsojan mukaan Lordi oli romahtanut heti lavalle saapuessaan mikrofoni ja nuottitelineensä päälle. Hän siis kaatui jälleen keikalla melkein 40 vuotta sen jälkeen, kun oli lopettanut tämän lain estraditaiteen, ketään ei huvittanut. Iltalehden haastelemien katsojien mukaan Lordi oli unohtanut laulujen sanoja. Orkesteriinsa hän esitteli 3 kertaan. Hän oli vaikuttanut humalaiselta, muksahdellut kumoon myös konserttipaikan edustalla. Ja sitten kirjan päättävä kappale. Ulkona jo hämärtää ja minua väsyttää. Asetan sikarin jämän hehkumaan tuhkakupille, tyhjän konjakkilasin viereen. Oikaisen sohvalle ja katson kattoon niin kauan, että vasemmalta näkökenttäni leijailee miltei läpinäkyväksi harsoontunutta savua. Käännän päätäni. Sikari on sammunut. Konjakkilasi kaadettu täyteen iltaa. Tunnen sohvareunan ylitse roikkuvaa kättäni vasten ohitasuttelevan kissan lämpimän kyljen. Nyt vain suljen silm. Ja siihen loppui kirja. Lisäksi kirjassa käydään läpi paljon Lordin urheiluuraa, johon kuuluvat nyrkkeily, jalkapallo, käsipallo, vesipallo, jääkiekko, biljardi ja golf. Sitten Lordista löytyy mielenkiintoinen yhteys omiin uniini, sillä Lordi näkee 1970- ja 1980-lukujen vaihteessa usein samaa toistuvaa unta, jossa hän yrittää käydä vessoissa, jotka ovat niin saastaisessa ja kuvottavassa kunnossa, ettei hän pysty menemään niin sisään. Ja kieltämättä itse olen myös nähnyt samaa unta aika monta kertaa. Enkä ole vielä keksinyt syytä, että mitä se symboloisi omassa elämässäni. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Ja nyt tähän lopuksi sitten kirja-arvio. Lordi-kirja on mun mielestä suurteos vain sivumääränsä puolesta. Tervon tyyli kirjoittaa väillä ärsytti mua. Lisäksi kirjassa ajaudutaan sivupolulle aivan liikaa. Ajan kuviin ja tapahtumiin keskiytään turhan paljon. Esimerkiksi en ymmärtänyt, miten vuoden 2015 pakolaiskriisikin päätyi tähän kirjaan. Lordi ei ole koskaan politiikka kiinnostanut, mut kumma kyllä, kirja on hyvin politiikkasävyinen. Tervo esimerkiksi keskittyy kirjassa aivan liiaksi lapualaisoopperaan, joka ei edes ollut ooppera, vaan musiikkinäytelmä. Lordi nähtiin siinä Vihtori Kosolan roolissa, Lordi oli silloin 21-vuotias. Hän ei miettinyt ollenkaan esityksen poliittista sanomaa, vaan halusi olla mahdollisimman uskottava roolissaan Kosolana,
joka johti karismallaan oikeistoradikaaleja. Tästä Tervo kirjoittaa kymmeniä sivuja ja jälkeenpäin kirjassa palaa aiheeseen monia kertoja. Se häiritsi mua aika paljon, koska Loirista kirjoitettu aiemmat teokset ja artikkelit eivät tätä näytelmää niin suuressa arvossa pidä. Ja täällä puolaisopera kuvaa hyvin provosoivasti oikeistoradikaaleja ja vasemmistolaiset nähtiin taas tämmöisinä väkivallan vastustajina. Kirjan olisi voinut tiivistää puoleen, eli 350 sivua. Tai sitten siinä olisi voinut kertoa enemmän Veskun merkittävistä muista elokuvista. Esimerkiksi Arto Baselinnan Ulvossa Myllärissä Vesku tekee yhden parhaimmista rooleistaan Mylläri Gunnar Huttusena. Tätä elokuvaa olisi voinut enemmän avata. Ja Aki Kaurismäen tuottamassa elokuvassa Ripa ruostuu, Loiri tekee vahvan roolityön Ripan isänä, joka on verrattavissa pahojen poikien isään Jouko Takkusen rooliin. Tämän Tervo on lähes kokonaan unohtanut. Myös seuraavista elokuvista olisi halunnut lukea, kuten Tykkimies Kauppalan viimeiset vaiheet, Pedon merkki, Jon ja Kaksipäisen kotkan varjossa. No, mutta on tässä kirjassa paljon hyvääkin. Eli Tervo tuo aika paljon Veskun sielumaisemaa esille, ja kirja tutustuttaa lukijansa hänen henkisyyteen. Loirin ennennäyt, astraalimatkat, UFO-kokemukset sekä hänen kiinnostus mystiikkaan ja sielunvaellukseen olivat aika kiintoisaa luettavaa. Ja täällä henkiulottuvuuksissa Veskun asiat oli hyvin kirkkaita. Kun sitten taas tässä normaalissa arkielämässä kaikki on aika monimutkaista, kuten nämä kaikki verotussotkut ja ihmissuhteet tiedetään. Ja Veskun pimeä puolta ei myöskään unohdettu itsemurhayrityksestä masennukseen saakka. Myös Loirin alkoholin rankkaa käyttöä ja huumekokeiluja Tervo ei piilotellut, vaan tuon kaiken kansan luettavaksi. Eli tämä kirja tuntuu aika realistiselta kuvalta, koska se ei luo kuvaa Veskusta siloteltuna elämän mallioppilaana. Mutta tarina tavallaan jää kesken. Mutta no onhan Veskunkin elämä vielä kesken. Ja yleisarvosanaksi annan 3/5. Kauhuni, rupikon!